Heippa ja tervetuloa tähän hetken luentaan. Me tehdään pikainen katsaus tähän hetkeen ja katsotaan minkälaista energiaa meillä on. Ja mä otan tämän mielenkiintoisen kivan korttipakan, joka on tosi mystinen itsessään ja on liittynyt hyvin paljon luontoon, koska meillä on täällä nuppu. Eli tässä lukee näin. Nuppu. Olen vasta avautumassa. Sisältää hauras, muotoutuva. Kosketa minua hellästi. Odota rauhassa, niin saat nähdä kukoistukseni. Arvosta herkkyyttäni. Nuppu. Siis ihan niin kuin kukaan nuppua, niin kukaan nuppu on vasta avautumassa. Se ei ole vielä ihan auki. Se on vielä sisältä hauras ja muotoutuva. Se muotoutuu vielä, ei ole vielä valmis. Kosketa minua hellästi, eli ole varovainen tämän nupun kanssa. Odota rauhassa, niin saat nähdä kukoistukseni. Arvosta herkkyyttäni. Eli kun sä arvostat sen nupun herkkyyttä, niin sä näet sen kauneuden siinä hetkessä ja myös sen epävalmiuden siitä nupusta, että se ei ole vielä valmis, sä tiedostat, että se ei ole vielä valmis. Eli joku tässä sun elämässä ehkä on vielä vähän niin kuin nupullaan. Eli se ei ole vielä ihan valmis, mutta joku juttu tässä on nyt avautumassa. Ja se vaatii sitä kärsivällisyyttä. Viime luennassahan puhuttiin sitä kärsivällisyydestä aika tosikin paljon. Ja tässä puhutaan vieläkin tästä, että hei, odota rauhassa. Niin kyllä sä saat nähdä, kun asiat alkaa kukoistaa. Ole ihan rauhassa vaan. Ajatteleko ihanaa? Tämä on niin ihana viesti, tämmöinen nuppu. Tämä on jotenkin, varsinkin kun ollaan tämmöisessä tosi pimeässä ajassa, ja tämä saattaa tämä pimeä aika oikein tuntua semmoiselta, että no, miten tältä päästään pois? Tämä ahdistus saattaa, tiedätkö, pimeys saattaa ihan niin kuin käydä niin kuin tosi ahdistavaksi välillä ja tiedetään, että ollaan niin kuin kuitenkin menossa jonnekin suuntaan. Jotain kaunista tässä kasvaa. Mietiskele vähän itseksesi, että minkä näköistä kaunista sun elämässä kasvaa. Saat kotitehtävää tästä luennasta. Mitä kaunista sun elämässä on just nyt nupullaan? Ja siinä tapauksessa kannattaisiko sinun olla kärsivällinen sen asian suhteen ja myös arvostaa sitä herkkyyttä, missä se asia on. Se herkkyys. Että jos ei vielä ole ihan täysin valmista kaikki, niin ehkä se voi olla vähän herkkä se osa-alue elämässä, jossa kaikki ei ole vielä valmista. Se voi olla herkkä ja hauras. Ja sitä täytyy ehkä käsitellä sillä tavalla sillain hienovaraisesti ja kauniisti ja ihanasti. Okei, tässä on sulle vähän mietiskelyä tälle päivälle. Kiitoksia tälle kertaa. Heippa!